Hyvä ystävä, tervetuloa. Eläimet opettavat sarjaan. Tässä sarjassa on käsitelty suuria eläimiä, pieniä eläimiä, nopeita eläimiä, hitaita eläimiä. Lentokorkeusennätyseläin on seuraavana vuorossa. Tuossa jotenkin vuosia sitten ensimmäinen ihminen kiipesi ilman happilaitteita maailman korkeimman vuoren Mount Everestin huipulle. Se onnistui. Siellähän pitää sitten olla siellä yläleirissä jonkin aikaa, että elimistö tottuu näihin olosuhteisiin ja mitä kauempana sä siellä korkealla vuoristossa, niin sen enemmän sulle tulee punasoluja ja mahdollisuutta kuljettaa happea veressä niin aivoihin. Ja treenaamalla sekin onnistui. Ja tämä ensimmäinen ihminen, kun ilman happilaitteita kiipesi sinne yli 8 kilometriä, hän huohotti siellä oli tyytyväinen, että nyt mä olen ensimmäinen ihminen, kun pystytään, että oli kova juttu ja täällä on vähän happea, ja... mutta mä olen kuitenkin kova mies, kun mä tein tämän. Hän huilasi siinä ja istui siellä Mount teveresti huipuilla ja yhtäkkiä kuultaminen ääni niin... katteli ällistyneenä, kun hanhi parvi hymyillen siitä yli yhtään hengästymättä. Ja ihan lungisti ja rauhallisesti lenteli siitä yli. Niin miten se on mahdollista, että linnut lentelee tuolla korkeuksissa ilman mitään vaivaa? Ja mistä ne saa sen hapen ja miten tämä kaikki toimii? Niin... Lintujen lentokorkeusennätys on nimittäin Suomukorppikotka 11,3 kilometriä. mistä se tiedetään, niin tuolla vuosia sitten oli jotenkin vuosi sitten Saharassa tämmöinen lentokoneella lensivät tutkijat ja yhtäkkiä siellä korkealla niin joku rysähti niiden konetta vastaan ja jättä, että mitä ihmettä nyt tapahtui ja laskeutui sitten nopeasti lentokentälle ja katsoi, että mikä heihin oikein törmäsi, niin löysi tämmöisiä suomukorppikotkan höyheniä siitä koneesta. Niin ja ne oli silloin 11,3 kilometrissä, kun se suomukorppikotka törmäsi niiden koneeseen. Niin. Se on upea lintu. Se siellä Saharas lentelee ja korkeuksissa ja se näkee sieltä tarkalla näylää, missä olisi jotain syötävää ja sitten syöksyy nappaamaan sen saali. Tämä on hieno lintu, sen siipiväli. Siipien kärkiväli on yli 2,5 metriä ja sen linnun pituus on yksi metri, että se on komea ilmestys. No, linnuilla on todella ihmeelliset keukot. että tässä aikaisemmin puhuin, että dinosauruksilla mahdollisesti oli myös tämmöiset läpivirtauskeukot, koska niiden massa oli niin valtava ja sen hapettaminen vaati niin kuin erityisiä järjestelyjä. Varsinkin tämä sauropodi, jonka paino saattoi olla siis 120 tonnia, pituus 40 metriä ja pää oli kuin hevosella. Sitten oli tämä valtavan pitkä 15 metriä henkitorvi, niin miten sinne saatiin sitten tarpeeksi happea ja varsinkin jos se oli tasalämpöinen ja sen aineenvaihdunta oli vilkasta, niin siinä on monia erilaisia ratkaisuja, mutta voi olla, että näillä oli tämmöiset läpivirta että ne imuroi siitä hapen kaikki talteen. Et läpivirtauskeuhkohan tarkoittaa sitä, että ei ollut niin sanottuja alveoleja eli keuhkorakkuloita, joita sinulla ja minulla on 300 miljoonaa kappaletta kummassakin keuhkossa, vaan tosi parabronkuksia ja se ilmavirta hengitti sisään tai ulos, niin menee näillä läpivirtauskeukoilla koko aika samaan suuntaan ja veri siellä parabronkuksissa kiertää vastakkaisen. Että se vastavirta periaatteessa pystyy niin kuin imuroimaan sen vähäisenkin hapen talteen tai mahdollisimman paljon happeetalteen, talteen, että nämä suomukorppikotkat niin lentää ihan hyvin poskella siellä 11,3 kilometreissä, missä sinä ja minä kuoltaisiin tämän läpivirtausratkaisun takia. Ja nythän tietysti seuraava kysymys on, että miten tämmöisistä paljekeuhkoista, että ilma menee sisään ja ulos, sisään ja ulos, niin siirrytään läpivirtausmalliin, niin kuinka kauan pystyy pidättämään hengitystään, että vaihdetaan koko tämä keuhkosysteemi, niin eihän se ole mahdollista. Eli ne on luotu tällaisiksi. Sama tarina kuin Darwin spekuloi, että kalathan hengittää kiduksilla ja kun ne lähti kävelemään, niillä on sinne uimarakko, niin nämä kaverit esitti, että kalan uimarakko olisi sitten kehittynyt keuhkoukset. Tämmöisiä tarinoita sinulle kerrotaan niin tieteellisinä tosiasioina, mutta nyt taas se humpuukin tutka päälle, että erota tarinat tosiasioista. Todellinen tiede, laboratoriossa on toistettava tiede näistä alkuperätarinoista, joiden tarkoitus on kumota Jumala. Sä ymmärrät, että tällaisia ihmeitä ei tapahdu, että kalan uimarakosta tulisi keukko tai sitten paljekeuhkosta tulisi läpivirtauskeukko, niin sellaiset väitteet hän on täyttä hassutusta. Että on lupa esittää näitä kysymyksiä, vaatia selityksiä. Ja tässä on se hyvä puoli, että jotkut pelkää, niin kuin uskovat pelkää, että en mä halua niin opiskella luonnontieteet, että mä enetän, menetän uskoni, mutta sehän on täysin päinvastoin, että mitä enemmän sä opiskelet luonnontieteitä, niitä yksityiskohtia, ratkaisuja, niin sen vahvemmaksi sun usko luojaan muodostuu ja myös luomisen aikatauluun ja raamatun ilmoittamaan historialliseen aikatauluun. Eli linnuilla on ihmeelliset keuhkot. Lintujen lentäminen hyvinkin korkealla edellyttää siis erityisjärjestelyjä riittävän hapen saamiseksi. Se on tämä läpivirtauskeuhko, eli hapekas ilma virtaa keuhkojen parabronkuksissa aina samaan suuntaan ja mikä tässä on niin kuin jännä, että kun se lintu lentää siellä, niin siellä on valtavat ne lentolihaksetkin. Että jos sä ostat broilerin tuolta kaupasta, niin monet iskee heti kiinni niihin lentolihaksiin, koska siinä on se mehevin osa. Niin tota, kun se lentää, niin hän kuumenee valtavasti. Ne, siellä on järjestetty tällainen ilmajähdytys, se joka toimii samalla ilmajähdytyksenä, niin kuin tuommoinen vanha kuplafolkkari, jossa on ilmajähdytys, ei silloin ole vettä ollenkaan, niin se ilma sen. Että kyllä Jumala on keksinyt aika mainiot ratkaisut, että yhtä aikaa tämä hapetus ja ilmajähdytys ratkaistu. Lisäksi näillä on kevyt ja luja rakenne, niin kuin lentoliskoillakin, niin se rakenne on optimaalinen. luuton on ohuita, keveitä, niissä on näitä onteloita tähän läpivirtauskeukkoon liittyen ja sillä tavalla se pysyy siellä ilmassa. Tämä on äärimmäisen nerokas tämä ratkaisu Osoittaa niin kuin huippu No sitten, jos suomukorppikotka lentää yli 11 kilometrissä, niin mikäs lintu sitten menee kaikista, jos se menee kaikista korkeammalle, niin mikäs menee kaikista syvimmälle veteen, niin lintujen sukellusennätys on keisaripingviinillä se sukeltaa 600 metriin ja se on veden alla jopa 22 minuuttia. Ihminen hän ei pysty sukeltamaan tuosta vaan 600 metriin mitenkään. Siinä on erinäisiä ongelmia, joihin en nyt tällä kertaa mene sen tarkemmin. Pingviineillä on siis mahdollisuus sukeltaa noin syvälle ja olla siellä 22 minuuttia. Sitten se juo sitä merivettä, niin miten se on mahdollista, niin nielemästään suolasta se pääsee eroon kahden suolarauhasen saavulla. Semmoiset suolarauhaset, millä se pääsee sitä liiasta suolasta eroon. Sitten silloin kaikenlaisia teknisiä ratkaisuja, jos näillä linnuilla oli tämmöinen vastavirta, keukko, niin näillä on tällainen vähän vastaavan tyyppinen lämmönvaihdin koivissa, tämmöinen ilmalämpöpumppu tavallaan, noin leikkisesti sanoen. Nämä pingviinit uivat niin kuin torpedot, että se on pakko mennä niin siellä vedessä, koska se menee sitten avannosta sinne veteen ja sitten se pääsee sieltä, kun se on toiset läpyskäjalat, niin se pääsee sieltä avannosta sinne jään päälle ja ainoastaan niin kun torpedo vauhdilla se syöksyy sieltä vauhdilla jäälle sieltä avannosta, pomppaa kaksi metriä ilmaa ja lentää sitten sinne jäälle, muuten se ei pääse sieltä ikinä pois, että se on rakennettu sille torpedoksi, että se pääsee sieltä myös pois. Yksi suurimmista koskaan eläneistä pingviineistä oli sukupuuttoon kuollut Antropornis Nordenscheldi, joka oli vielä isompi. Eli se oli pystyasennossa 170 cm pitkä ja painoi mahdollisesti yli 130 kg. Ja siellä se painaa kun torpeido, se niin kuin torpedo, se lentää siellä vedessä ja sen siivet on oikeastaan tämmöiset melamaiset evät, joilla se sitten pistää sitä vauhtia menemään keisaripingviini on linnuista kuokkaimpia. Sen paino voi olla siis noin 50 kiloa ja pituus 15 metriä. se on jännä lintu siitä, että se voi paastuta jopa kolmen kuukauden ajan lisääntymiskauden aikana, siis olla syömättä. Se tapahtuu etelä sydäntalvella. Siellä voi olla pakkasta 60 celsiusastetta ja myrskytuuli voi puhaltaa 200 km tunnissa, että silloin on kamalan kylmä. Ja ne onkin sellaisena isona ryhmänä, ne pitää toinen toisiaan lämpimänä. Eli lämpimänä pysyäkseen pingviinit kerääntyvät tuhansien yksilöiden laumoiksi. Mutta miksi niiden, tos karmeiskylmyydessä, niin miksi niiden varpaat ei jäädy kiinni sinne jäähän, niin evolutionisti voisi kysyä, että mitä sopeumia pingviinit ovat itselleen kehittäneet pitääkseen itsensä ja varpaansa lämpiminä, niin niillä onkin todella nerokas ja toimiva Jumalan luoma järjestelmä. Ja tässäkin yksityiskohdat on tärkeitä ja ne yksityiskohdat, kun sä niihin tutustut, niin saa sut ajattelemaan ja ymmärtämään, että tämä on jonkun luonut tämän järjestelmän. Tämä räpylöiden lämpimänä pysyminen perustuu kahteen eri mekanismiin, että se pystyy ensinnäkin säätelemään lämpimän valtimoiden virtausta varpaisiinsa säätämällä niin valtimoiden läpimittaa. Kylmällä säällä supistetaan niitä valtimoita, virtausta pienennetään ja lämpimällä lisätään. Ja räpylät on suuret ja niiden kautta voisi karata sitä lämpöä paljon sinne, kun ne on kolme kuukautta syömättä siellä. Niin varpaiden ihoa pidetään vain muutaman asteen verran jäätymispistettä lämpimämpänä. Ja tämä on tarkoituksenmukaista, koska näin pingviinit ei myöskään saa paleltumaan vammoja niihin räpylöihin. Toinen mekanismi, joka pitää sen lämpimänä, on hyödyntää vastavirtausperiaatteella tapahtuvaa lämmönvaihtoa jaloissa. siinäkin menee tällainen vastavirtaus. tämä on tämmöinen niin sanottu rete tyyppinen verisuonrakenne, kun sama ratkaisu on kirahvin kallonpohjassa. Jumala on käyttänyt sitä myös miehen kiveksissä ja munuaisissa. Sille kiveksiä täytyy jäähdyttää ja munuaisissa väkevöittää virtsaa. Tämä erokas vastavirta ratkaisu on monessa paikkaan käytössä. Eli lämmintä verta ja happea pingviinin koipiin tuovat valtimot haarautuvat pienten valtimoiden verkostoksi, joka liittyy läheisesti vastaavaan laskimusuonten verkkoon. verkkoon, jota pitkin jaloista palaava kylmempi veri palautuu kehoon. Kun valtimo veri menettää lämpöä, vastakkaiseen suuntaan virtaava laskimoveri varastoi sitä ja näin kierrättää se lämmö takaisin kehoon. Että sitä ei, se ei pääse karkaamaan varpaiden kautta harakoille, eli sinne jäähän. Ja näin kaikkein uloimmatkin ihosolut jaloissa saavat happea ilman, että lämpöä hukattaisiin ihon läpi. Jumala on kyllä hauska, koska tällä tavalla optimoitus, optimoitu se energian riittäminen ja se, että ne räpylät jäädy sinne kiinni, niin kaikki toimii upealla tavalla. Lisäksi Jumala on laittanut, se on niin kylmä, niin kalatkin jäätyy siellä, niin Jumala on laittanut Etelämantereen reunoilla kaloille pakkasnesteen. Kalois kaloissa on siellä pakkasnesteitä, ettei ne jäädy pakastekalaksi. Ja hauskaa on se, että tämmöisen pakkasnesteen syntyminen evoluution avulla olisi niin kuin täysin mahdotonta. Mutta pohjoisella jäämerellä on myös pakkasnestettä, mutta se on erilaista kuin etelässä. Että sekin kertoo siitä, että ei kahta kertaa voi tapahtua sellaista ihmettä, että kaloihin tulisi pakkasnestettä. Että esimerkiksi arktinen turska käyttää tätä pakkasnestettä. Niin huomaat, kuinka hauska Jumala on. Hän innovoi, hän keksii ratkaisuja. Kuka olisi uskonut, että siellä on pakkasnesteitä ja lämmön vaihtimia ja kaikki on optimaalisti suunniteltu. Ja koita sitten keksiä, miten evoluutio olisi väitellen tuottanut nämä ja miten nämä olisi jämähtänyt kaikki jäähän kiinni tai jäätynyt ne kalat, jos näitä ei olisi. Että ymmärrät, että luoja on kaiken tämän takana.